on näköjään vähän tiivi. Joo, me on kisat. Heipä hei ja tervetuloa seuraamaan Prodigy Disc Pro Tourin kesän 2023 ensimmäisen osakilpailun ensimmäisen kierroksen toista videota. Minä olen Hiltusen Arttu ja mulla on täällä mukana selostamassa Rauli Rändi Savela. Heipä hei. Meillä on melko hyvää olosta rispiikolfia ollut. Jännityksellä kahtomaan takaa ysi. No todellakin. Ja ollut tosi kiva nähdä myöskin tuota Mauri Vilmania ensimmäistä kertaa meidän videoilla. Joka on pelannut kyllä huikean hyvin, jopa niin hyvin, että johtaa kisaa. Kyllä. Ja olosuhteet tosiaan verrattain hyvät. Siellä ei ole liian kuuma, eikä tuule liikaa ja eikä sada vettä ja silleen. Joo, vähän se tuossa kierroksen myötä rupesi muuttumaan huonommaksi, että ne joo. Aloitettiin kuitenkin nätillä keliin. Se on just näin. Ja väylä 10, par 4. Tässä on aikamoisia haasteita tällä väylällä. No joo, siis tässä yleensä nähdään se pienellä haiserilla. Kiekko suoristaa ja päätyy tuonne keskelle. Tää on just että tässä on porukassa semmoista, että kaikilla riittää rukkasta. Niin kyllä tää on varmaan aika semmonen huokasu noitten rännien jälkeen, että tuonne vaan vähän vauhtia kiekolle ja tää on aika paljon vauhtia kiekolle. Mutta Kristian painoi koko matka hyssissä ja autti aika aikaisen. Joo. Mielenkiintoista nähdä, että näkiköhän pelaajat kuinka aikaisen se meni auttiin, että vai jatkaako Kristian ihan tuosta. Tossa nyt on vähän vauhtia enemmän sillä kiekolla, niin pitäis taikoa. Just jakso tuo auti yli. Nippa nappa. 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 Uusia sanontoja tässä. Ja sitten Mauri Vilman. Nyt on vähän leveämmältä linjalta ja tarvitaan vähän feidiä sieltä, että ei kävisi katastrofia, mutta oikealla puolella ei muistaakseni auttia ole. Ei. Sitten heittovuorossa Lauri, joka valitettavasti otti edeltä päältä paarin, mutta nyt ei ehkä ota. Ottaapas. Mitkä tikut ne tuolla? Täällä on vähän uusia tikkuja. Sä et ole tainnut käydäkään tuolla ihan hetkeen. No enpä ole hetkeen käynyt, ei ole tullut kutsua. Ei ole tullut taliin kutsua. Ei ole tullut taliin kutsua. Oho. Talitintit ei ole kutsuneet. No niin. Itsehän tein ihan niinku tarkoituksellani matkan tuonne ja kävin tarkastamassa kaikki uudet tikut ja väylät, no niin, jotta selostus paranee tälle vuodelle. Se voit sivistää minua. Oot väkevämpi talipallo. Joo, en oo käynyt. Siinä. No niin. Kuinka sattukaa? Taliin tintithän siellä. Sampo päättää ohittanut edessä olevat puut. Joo, mitäänpä niitä. Täytyy mennä ylitse. Hyvä tuonne kolahus kuuluu. Oli. Ihan oli mikitetty kiekko. Joo. Lauri jatkaa tästä nyt sitten autin rajalta. Aivan liikaa käänsi mutta on se silti rinkulassa. No se oli siis lopputulokselta hyvä, mutta näytti kyllä niinku virheheitolta. Tämä oli tosi erikoisen näköinen. Ei varmaan ollut kyllä kuitenkaan sitä, mitä yritti. Joo, ei. Mauri löyti sieltä tuommoisen ahtaamasta raosta
Mutta sinne se puttroisille. Pikku antsakolo ja kaikki ok. Kuoksa. Perushyssä vähän pitkäksi. Joo. No, tästähän päästään taas kokeilemaan puttaamista takaysin ensimmäisellä väylällä. Se ei näyttänyt jotenkin tasapainoiselta. Ei, se oli vähän. Just se näytti, että petti siinä. Olisikohan tuo roikkuvat koivuokset tuossa ollut kuitenkin? No, sovitaan, että ne oli vaikka ne. Joo. Siinä oli vähän tasapainoisempi. Tuollainen rento vippi. Ihana tuo Mauri spinibotti kyllä. Kato, otat mallia tuosta Arttu. Voi olla. Uudistat itsesi. Mut mä oon just vaihtanut taas haaraputtiin ite, niin se ei oo spiniä lainkaan mulla siinä. Ootko tuota ne inspiroitunut tattarista? Mä oon inspiroitunut oikeastaan Kevin Jonesista. Aha, no niin. Niinku hänen puttityylistä. No ja. Ei, siis toiset tykkää puolukosta. Niin, kyllä. Kyllä. Joo, meillä päin kaikki on ok. Joo, mehän ei tuomita. Me ei tuomita. Hyviä putteja. Joo, nyt on kyllä hankalassa paikassa tämä. Niin en tiedä Kristianista, mutta kameramies. Niin. Aivan, aivan. Mutta sieltä pokiputti otettiin muille paaria. Väylä 10 plus 4:nneksi vaikeampana väylä. Joo, siinä on. Se ennen pelasi aika helppona. Totta. Niin nyt on selkeästi vähän vaikeutettiin. Sen sijaan väylä 11, niin tää on tämmönen, pitää tehdä päätös. Niin, kyllä. Tai siis päätös on se, että sinne päätös on, että heitetään korille. Että niin. On se on niin lähellä kuitenkin, että vähän tympäältä se tuntuu. Tää ei oo kyllä hyvä heitto tämä. Sampalla on tällä kierroksella niin on ollut kyllä aika paljon ongelmia tuon kohistuksen kanssa. Tää on lähtenyt semmosia tosi pahasti virhesuuntaan. Joo. Ja siis ennen kaikkea tuntuu, että liikaa haiserissa. Joo. Että taas Mauri näyttää vähän mallikkaampi. Hienosti sinne bunkkeriin. Ja Lauria naurittaa, kun Mauri heitti bunkkeriin. Jaha. Kylänmies tuli. Se käy kahtomassa, onko se bunkkeri. Se on tuolla väylällä kyttä. Se aina käy kahtomassa, menikö auto. Siitä se ohite painaa. Se on hevosmisen tietotoimistossa saa aina parhaat faktat. Statsit tulee kohalle. Joo, se tulee. No. Lauri laittaa vähän liikaa haiseria tähän näin ja toivoo, että se pysähtyy, koska se näyttää menevän ihan ok. Täydellisesti. Mutta niin, ei silti ole siinä kohdassa, mihinkä varmaan yritti. Onko tää muuten taas tämmönen väylä? Ei, Kuoksohan heitti kiekkoa vähän. Joo, mutta oli tosi vakaa kiekko. Tuli sama, millä se heitti sen ysin avauksen. Joo. Tai ainakin samannäköinen printti olisi. Ai ysin avaus, siis A2. Niin, mun mielestä tuo näytti siltä. Heittikö se A2 tuon? Siinä ei lukenut, siinä oli semmonen kuvio vaan. Sama kuvio oli niissä molemmissa kiekoissa. Ärsyttävää. Niin. Mut mä oletan, että se oli A2. Ja tuosta. Hieno putti. Ei oo kuule, jos se oli A2, niin ei oo mitään syytä kenenkään heittää tätä väylää A2. Ei missä, ihan samaa mikä tuuli. Niin. Ei mitään syytä heittää A2, mutta no, sinne se män. Sinne. Pöyli tuli. Kaikki hyvin. Eipä siinä. Ammattimies. Ammattimies. No. Voiko tähän sanoa, että näkee, ketkä pärjää? Joo. Ja Lauri. Erittäin varman. Joo. Sitä varmaan vieläkin kismittää se ysiväylä, se putimissaaminen, pöydiputimissaaminen. Joo. Huikea putti. Jälleen kerran Laurilta. Ja Lauri oli tosiaan pelissä. Se oli tullut yli. Joo. No niinhän se hevosmies sanoo. Aivan. Sampo puttaamassa nyt sitten bogia tästä. Ja nyt tulee iso alku. Nyt tulee iso kala. Jatkaako mistä? Tää oli fiksu. Ottaa edellisen heittopaikan uusiksi. Hyvä kysyä, mitä sieltä tulee.
What's going on? Holy cow, an eagle! Niklas! What just happened? Katie, I'm on a harp. He's looking really good. Going in? Oh, whoa, my gosh! Whoa. Within even 30 meters. He's giving it a chance. Get no it! Oh, he did it! What a no highlight! No way! Another little showmanship. So cool. Thank you for that. Ja noin. Kiitoksia meidän yhteistyökumppaneille. Mukavaa, että olette lähteneet matkaan mukaan. Väylä 12 on maailman isoin haiser. Joo, se on aika hyvä kuvaus tälle väylälle. Että. No, tavallisella kuolevaisella ei ole kyllä ilman todella paljon auttavia tuulia, ei ole kyllä mitään asiaa tuonne korille saada tätä avausta, mutta nämä väijät pystyy kyllä heittämään vaikka pitkäksi. Joo, Mauri heitti selkeästi, niin Mauri ei ole ehkä noin kuin pisimmälle heittäviä pelaajia tässä poolissa. Toki siellä nyt on siis Lehtis, Lauri, Kuoksa ja Hänninen, että niin. Vertailuryhmä ei ole ihan reilummasta päästä. Ei ole nyt helpoimmasta päästä. Mut sinne jäi vähän vajaaksi Laurikin. Mut se on paremmassa kulmassa ehkä puttaamaan tuosta. Joo. Oh. Kuoksa laittoi kyllä tosi sisältä. Eikä siinä kaikki. Tosi auttiin myös. Totta. Miten Samuel? Samuel on tähän mennessä heittänyt vähän liikaa haiseria, niin tässä on väylä, missä se ei olisi välttämättä haittaa, mutta oli siitä. Joo. On se yhden heiton parempi kuin tuo Kristianin avaus. Lähinnä sen rangaistusheiton verran parempi. Sieltä vanha kunno haiseri elää sen. Huh. Hetken aikaa näytti siltä, että saatais ryömiä tuonne pihalle, mutta ei sentään. Kristianilla ei ole mikään helppo lähäri tätä. Mut sieltä se vaan hyvin löytää ja siitä pitäisi se boki onnistua. Alas, kyllä. No on siinä Maurilla kuitenkin tuommoinen auttia vasten toki putoaa. Niin, sanoa, että se on vähän silloin kun on näin paljon pitempi, niin ja spinputilla pikku rikkisen mojoa tarvii ja sitä löytyy. Valitettavasti ei jäänyt sisään. Laurilla olisi mahdollisuus tasoittaa tilanne tässä vaiheessa. Joo, ja näitähän on tähän mennessä jo nähtykin monta. Nyt, oh, niin lähellä. Mut siis hyviä putteja. Joo, ja hyviä niinku rohkeita yrityksiä. Samuel ei sitten hävinnyt tässä heittoissa yhtään, vaikka joo, olikin vähän kehnompi avausheitto. Kristian valitettavasti häviää tässä heittoessa yhden, vaikka oli vähän kehnompi avausheitto. Mä voisin sanoa, että koska. Koska oli. Niin, nyt voidaan käyttää tätä. Joo, väylä 12 oli itse asiassa sillä tavalla yllättävää, että arvoppa montako birdia tähän tuli. Ai, että 5. Ei ollut 5. Eikö? Voiko olla, että mahtunut mittaan kahdenkään sormiin, ei kun siis kahden sormen sormiin, kahdenkään peukaloihin mahtu. Eli 2. Kokeile nyt sanoa siis. 2 birdia tuli. Oho. Joo, kahdenkään peukaloihin mahtuneen. Väylä 13 pelaa sitten paljon helpompana, joska ei tämäkään mikään birdie juhla ollut. Onpa hieno heitto. Mauri heitti vanha, tästä se Viro on tunnettu. Joo, todellakin. Ai että 135 for, no mikä ettei, voin mä vippasta. Ok. Näytti, että lähti ihan liian sisältä, mutta se, että tuo tuuli on vasemmalta oikein tässä. Niin se pitääkin tuonne sisälinjaan. Saahan, jos meinaa tuohon korin alle laittaa. Joo. Okei. Okay. Jep. Huikea heitto Laurilta. Aivan siis makea tuulen luku ja mitä lie. Ja siinä se on. Nui ikkä. Se on siinä Prisma-ovien vieressä. Siinä. No nyt on kyllä. Pyörä tuli paikalla. Samppa perässä.
toivoo vähän nosteita. Lopputulema on hyvin samankaltainen kuin lauta. Hyvin, hyvin. Vähän kauemmas. Nää saa näyttämään väylä näyttämään tosi helpolta. Ja tää ei oo. Joo. No. Kyllä. Ja Maurin fantastinen avaus oli kauin näistä. Kyllä. Nähtiinkö me edes Kristiä? Ei me nähty. No ei me nyt Kristiä heittää katsella. Mutta tämä birdi riittää. Voidaan kuvitella, että se oli tosi hieno heitto. Joo, se on hyvä käyttää sitä. No. Mauri sitten. Pikku rannaspini ja se on siellä. Olisitko uskonut? Ei. Että ei. Tää väylä on se, missä saadaan ensimmäinen Starframe. Ei se nyt. No toisaalta. Niin onhan nää niinku pommittajia. Niin ja siis sinne pikkusen alamäkeekin, että ne. Voi tämä olla jopa vähän siitä helpommasta päästä. No sanotaan näin ikään, että väylle 13 tuli yhdessä 18 birdia. Me nähtiin no niin. Niistä 4. No niin. Eli reippaasti. Reippaasti helpompi kyllä. Esim. Verrattuna tähän väylään. Jos tähän väylään tulisi Arttu meille 4 birdia. Niin se. Se pistäisi minutkin ihmettelemään, että no oho, no, kylläpä meni hyvin. Tässä on ehkä auttava tuuli, kun sieltä oikealta vasemmalle takatuuli. Joo, mutta olevan. Ne aika paljon vaikuttaa tuo tuuli. Ja onko tuonne lyöty vähän tikkuja? Joo. Ilikeitä tikkuja. Aiemmin tuo vasemman puolin mehtä oli peliä. Joo. Sieltä saa jatkaa ja monet sitten pelaskin. No tämä väylä se tarvii kyllä vähän vaikeutusta. Mitähän siellä nyt on mietitty? Tämä oli muutenkin ihan hirvittävän vaikea väylä. No oli se, ehkä siinä tämä väylä, että ne, tässä oli hyvin vähän semmoista vaaraa. Että okei, harva sai birdin, mutta ei ollut paljoa vaaraa. Ei niitä nelosiakaan tähän tullut, mutta niin. Kuin puttaamalla. Kyllä. Oho! Vähän nykii leveäksi. Mut siellä on tilaa. Joo, selkeästi vetään tuonne niin paljon leveämmällä, että niin ei vahingossa mene sinne auttiin. Huoksi lähti D2 olevan, mutta nyt on kyllä... Nyt on kyllä ihan hyvä avaus. Jehoho. Ei kun ei ollut. Täh? Mä jotenkin tulkitsin noita tikkuja sillä tavalla, että olisi ollut pelissä. Mäkin tulkitsin, että se olisi ollut pelissä. No ei siinä mitään. Me ollaan hulkuja tulkkeja. Joo. Minä en ole tulkkikoulua käynyt. Tikkutulkkikoulua. Mitä tuohon nyt sitten sanois? Sano vaikka, mies rupes että toista kieltä puhumaan. Sieltä lähäri Laurilla. Aivan riittävä. Aivan riittävä, joo kyllä. Ei huono. Ei huono. Oli pikku yre. Oli pikku yre. Oli kyllä. Kyllä. Mites? Samppalainen. Oli vähän parempi yre. Jää sormella osoittamaan sinne. Tonne piti mennä. KK. Ei mene. Joo, näki oikein, että vähän ylimääräisen pyöräytyksen teki ranteella tuohon loppuun. Sillä usein hurrautetaan ohi. Oho. Vai? Nähtiin Maurilta ensimmäinen niin kuin ihan tuommoinen rehellinen epäonnistuminen tuossa greenillä. Tai ehkä ylipäätään. Ehkä kolmosväylällä oli huonohko avaus, mutta siitäkin taas birdi ottaa kuitenkin lopulta. Niin, mutta on ollut tosi varma. Oho. Mennä sielläkin. Pikku ruletit otti siellä. Joo. Jaksaa kuoksaa hymyilyttää, vaikka on melkoinen vuoristorata-kierros ollut. Ja Lauri laittaa varmasti. Mutta hei, sieltähän tuli tasoitus. Mauri ja Lauri. Sehän on upeita nähdä nyt tämmönen kunnon kärkikamppailu tässä meidän videolla heti ensimmäisellä kierroksella lähtien. Se on aina kun ekalle kierrokselle lähdetään näitä
arpomaan, että ketkä päätyy videolle, niin sitä on aivan toivoa, että nähtäisiin heti kärkikamppailua siitä ensimmäistä kerroksesta lähtien. Joo. Kuinkahan moni valihtee täällä kämmenheiton tähän väylällä? No kaikki. Kuule Arttu, kaikki valihtee tästä meidän porukasta. Lauri. Joo, siitä saa venytettyä. Se on ringissä ja 7 metriä. Erittäin hyvä heitto. Vähän korkealle näytti menevän, mutta oli tarpeeksi potkua takana. Nyt on ehkä vähän sisälinja. Joo. Eikä mitään. Meinasin sanoa, että ne oli pikkusen matalempi, mutta ne oli potkua vähän enemmän. Joo, joo. Ei tuo nyt ihan mikään vippasu ole tuota 120 tuonne ylämäkeen. Että niin. Paitsi viromiehille. Viromiehille tämä aina näytti vippasulta. Joo. Sehän olisi mennyt pitkästi. Hyvä puu. Hyvä. Skuoksi. Kuoksut ei varsinaisesti kuulsa näistä kämmenheitoista, mutta on sillä, on sillä paljon potkua. Tiedetään kyllä, että se osaa heittää sen. Joo. Nyt oli semmoinen kyllä nokka pystyssä taivaalle heitto. Että alakautta pyyhkäsy oli tuo. Joo. Hienolla tatsilla. Tämä on kyllä upea heitto. Hienolla tatsilla. Noinikka. Siitä paarin pelaa. Sinne jää Maurille pitkä putti ja nyt on mahdollisuutta. Suus, jos tää ei mene sisään, niin Lauri Lehtinen siirtyy yksin kärkeen. Olipa hyvä haku. Hyvä, että sä taputtelet nää Laurin putit jo sisään. Niin joo, siis, no mut helppo homma tämmönen. Katso. Polovelta puu ohite, ansa, kaikki hässikät. Joo. Tota niin tämmönen hassu fakta, tieto. Totta niin, Laurihan puttaa aika tonne aika usein tuosta oikealta puolelta roppaa. Joo. Niin nyt kun joutui olemaan tuolle venyttämään, eikä saanut putattua siitä, niin aivan. Oli vähän kato. Hyvä huomio. Hyvä huomio. Joo. Siellä ehkä osataan pelata, mutta kyllä täällä kuulen niin kommentointi. Joo. Joo. Näitä on harjoiteltu. Se on ihan totta. Väylä 15 oli ensimmäisellä kierroksella kolmanneksi helpoin väylä. Ja väylä 16 heti perään helpoin. Ja nämä on nyt niitä väyliä, mistä niin sanotusti pakko birdiä ja nyt ei saatu kuin yksi. Nestori Tuukkanen siellä raahannut itsensä yksin kärkeen nyt sitten, kun Laurikaan ei saanut puttia sisään. Ja Nestorihan, niin oliko viime vuoden vai sitä edellisen junnu kultamitali? Jonkun vuoden kyllä. Jonkun vuoden junnu kultamitalisti. No. Silloin kun minä olin jo vanha, niin joo. Se ei vielä ollut. Väylä 16, ihana tämmönen pikku nätti lirvautus. Tää on hidasta kiekkoa sinne. Ja hirveästi puit. Sieltä tosi leveillä linjalla, mutta siellä oli puita sielläkin. Joo. On tässä semmonen pienehkö tuota niin tuurielementti tässä väylällä. On, on. Ei nyt edes hirveän pieni. Olisiko pönttö? Ihana heitto, mutta siitä sinut mahtavasta heitosta palkittiin tuommoisella 10 metrin ylämäkin putilla. Olepa hyvä. Joo. Aikaisemmin tarvitaan kiekko alas. Jos haluaa sen korille, sen saa. Larilla oli kyllä, haluan sanoa tälleen kiekkoromantikkona, että Laurilla oli holari mielessä. Varmaan ensimmäinen, joka on sanonut kiekkoromantikko, jolla on holari mielessä. Jos tiedät, mitä tarkoitan. Joo. Joo niin. Eli joo, jatketaanpa tätä näin. Niin. Siinä oli vähän vaikeita avauksia oikeastaan kaikilla muilla paitsi Laurilla. Laurillekaan ei ole helppo putti. Hurja runi oli. Oli hyvä hakku. Ja laite osuma jälleen. Kyllä. Mauri ei halua mitään tästä ja nostelee pari. Sittenpä olisi Lehtisen Laurilla birdiputtia. Oikeastaan kaikki putit on mennyt Laurilla.
mitä nyt edellisellä väylällä vähän vaikeaa. No, kaksi birdie-puttia on näitä, että ei ole mennyt. Mutta näähän kaikki katso. Oho! Se tarttuu. Nyt se tarttuu. Tämäpä odottamatonta. Ja näen takaa häntä väyltä, niin ei tuu birdie. Joo. Kenellekään. Ei kenellekään. Tai siis Samppa otti edelliseltä väyltä aina on birdie. Kukaan muu ei ottanut näiltä kahdelta todella suhteellisen helpolta. Ja nimenomaan tässä haluan korostaa tätä suhteellisuutta. Mutta Nestori on ottanut bogin tähän. Se on vielä enemmän yllättävää. No joo. Koska tuolta väliltä ei kyllä kenenkään tarvitse bogia ottaa, ellei ole heittänyt sen taakse autti. Sitten väylä 17, radan vaikein väylä. Par 4. Pelasi ensimmäisellä kierroksella tasan 5. Oho! Yhden heiton ylite paarin. Tää on siis onhan tällä väylällä on se surullisen kuuluisen väneen puska, missä tuota ne... Mikä syö kiekkoja. Tuli vähän nykäisyn näköinen. Toivottavasti on vakaa. Joo, onhan tuo. Ja takatuuli auttaa vielä vakaudessa. Se on tosi kauas. Ei ihan historiallisen kauas, mutta... Ei, mutta tosi kauas. Joo, ja sitten erittäin varmaan tyytyväinen Samppa tosta. Joo, mä katsoin, että niin vähän niinku vauhikkaasti jyrkän antsan laitto sisäästä, mutta oli kiekossa onneksi aika hyvä määrä vakautta, että tuli takaisin. Joo, ja tietenkin kun myötä tuuleen heitetään, niin se auttaa asiassa. Lauri ei näytä tyytyväisenä tuohon, mutta minä luulen, ei... Pelissä. Väinön puska. Ei hyväksynyt ottamaan sisään sitä, vaan hylki. Hylki, kyllä. Ja seuraavana Vilmonin Mauri. Tässä valmistelee perinteistä virolaista 200 metrin kämmen vippasua. Tosta noin vaan. Hyssessä koko matka. Joo. Ja sinne varmasti väylä vasempaan reuna. Sieltä on muuten vaikea varmaan voi olla lähestyä. Kämmenellä varmaan vaikeaa, mutta rystyllä olisi olevan helppoa. Siinä on hyssee. Tila. Niin, no joo, kohta myönnään. Ja Ristian kuoksa. Nyt lähti kovaa. Joo, lähti kovaa. Nyt aletaan olemaan historiallinen. Muistan, niillä... että ollaan nähty tuonne ihan tuohon niin saaren reunaan. Joo. Ollaan menevän kerran. Mutta lähellä ollaan joo. Jo. Vaikea tuosta niinku paremmaksi pistää. Toki on niinku vaikea. Tosi vaikea lähestymishetki. Mites Lauri? Lehtisen Lauri. Hirvittävän vaikea lähestymisheitto, joka onnistuu täydellisesti, helposti. Ja vihreä lippu sieltä. Niukasti, mutta riittävästi. Oli kyllä tosi hieno heitto. Joo. No joo, on siinä ihan... No en tiedä, kun se on pieni saari. Vähän vaikea sanoa. Ei siihen hirveästi haiseria uskalla laittaa. Niin, mutta toisaalta haiser helpottaa sitä... pituuskontrollin tekemässä siihen. Laittaa sitä flättinä. Vähän flippinä sanoisin minä, mutta ne, se on... Uut! Sanois ruotsalainen. Niin. Ja sitten on vähän helpompia lähäreitä. Joo, se on siellä. Ja mites tuo Kristiani? Melkein pysyisi hyppy puttaamaan tosta, mutta... Nokku pystyssä ylös. Ja vasemmalle auttia. Ja vasemmalle peliin. Aika lähelle auttia. Niin kuin pitikin. Sinne ei. Pitäisi potteriin katsoa. Oi. Ei ollut pelissä! Mitä? Ei ollut pelissä. Ja joutuu... Saarisäännöt. Jos ei ole pelissä, niin jatkuu Mantereen Renalta. Siinä oli jo vähän tuommoista niinku haku... Hakua tossa lähdessä. Vauhikas heittoja. On muuten tosi saman näköinen kämmen kuin tällä Silver Lätillä. Totta. Eikö nyt ollut? Kun sanot. Totta. Laurilla birdie putti on mahdollisuus taas kärkeä. Viimeksi polvelta putti ei oikein onnistunut, mutta nyt ei ole sitä oikealla puolella estettä. Ja siihen. Se kyllä auttaa. Tosta vaan 7 alle ja
Onko Lauri? Laurihan on käreissä. Kyllä. Mukava nähdä tuommoisia varusmiesurheilijoita täällä. Joo. Ammattilaisen seassa. Tässä ne puolustusvoimat selkeästi, niin ne tekee hyvää duunia siellä. Joo. On pietty Lauri kurissa. Niin, ja siis puolustusvoimathan on tietenkin tunnetusti ollut näitä heittolajien niin kannattajia. Joo. Väylän 17 jälkeen meillä on tapana aina arpoa yksi kiekko, jossa on tämän kyseisen videokortin heittäjien nimmarit. Kiekko on sponsorunut Prodigy. Ja tähän kiekkoarvontaan osallistuvat kaikki meidän Patreon-jäsenet. Ja tämänkertaisen kiekkoarvonnan voittaa Jaakko Kuukasjärvi. Hyvä Jaakko. Hienosti oli arpouduttu. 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 Minä pitäydyn tässä. Joo, Jaakko arpoutui. Joo. Jaakko, sinulle tulee tuommoinen kiekko. Laitetaan viestiä tuolla Patreonin puolella sitten. Joo. Suuret onnittelut. Ja isot kiitokset vielä kerran meidän kaikille tukijoille. Te olette erittäin tärkeitä siihen, että me voidaan näitä videoita tehdä tälleen tänäkin kesänä. Joo, lähes tulkoon vaan ja ainoastaan pysyy toiminta pystyssä teidän avulla. Kyllä. Väylä 18, 115 metrinen kämmenheitto taikka rystyansa. Samppa laittaa matalan ja tosi, tosi, tosi kovan. Mut hyvällä skipillä. Joo. Kyllä maan. Joo, tää on sen mallinen, että ne... Kyllä mä luulen, että tähän riittää ihan satkunkin kämme, että viimeiset tulee pienellä pomppuhyppelyllä. Joo, ja pieneen alamäkeen. Kyllä. Että ne... Pro Tourilla nyt pitäisi löytyä varmaan kaikilta Jonnin sortin kämmen. Oho. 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 Sinne tuli tahaton Anheuser ja sehän meni pihalle kuin lumiukko. Joo. Se lähti, joo. Siinä tuli kyllä. Oikein isompi virhe Laurille. Tai no oikeastaan epäonnistuminen, niin. Että ne tie oikein virheestä. Mäpä vippaan tämmösen, saan 20 hyssen tuolla kämmenellä. Joo, laitan tuohon podiumin taakse. Tuo on ollut, vastatkaa sinne kommentteihin, että niin minkä takia ne Virossa joka ikinen ukko osaa heittää 400 metriä sitä kämmentä. Meitäkin kiinnostaa. Otetaan myöskin huonot teoriat, otetaan myöskin vastaan. Joo. Kyseenalaiset teoriat. Joo. Toisaalta otetaan vastaan myöskin kaikki kyseenalaisetkin teoriat siitä, että miksi suomalaiset ei ole niin hyviä siinä. Joo. Yritys. Melkein paari kuitenkin siitä. Lauri, ensimmäinen boki tulossa. Joo. Kristianille valitettava alarautaputti ja... Hyvä, kun se katsoo tuonne, niin kuin se olisi ollut jonkun muun vika. Joo. Niin kuin, miksi sä teit noin? No, siitä palkinnoksi saatiin plus 2 kierros. Samppa sen siellä laittaa todella varman näköisen putin tuonne ketjuja säästellen. Paljon oli vaikeuksia Sampalla, mutta hei, päästiin kuitenkin pari alla. Joo, joo. Velan puolella. Ottaako Mauri siitä hienosti, kun on jaettu ykkös? Niin. Menen sanoa samaa, että miinus 6 on jaettu ykkös siellä tällä hetkellä. Kyllä. Hyvä putti. Vakuuttava ensiesitys oli kuule Maurilta. Ehdottomasti. Ja tämähän tietenkin tarkoittaa sitä, että me saadaan Mauria katsoa seuraavakin käyksi. Kyllä. Ja Lauri. Mauri ja Lauri. Ja saatte kuulla Raulia. Täydellistä. Ja sitten sinne tulee Lampasen Teemu, joka tosiaan aloitti sillä Eaglellä. Kisan ainoakin Eagle ensimmäisellä kierroksella. Ja sitten Nestori Tuhkanen tulee täydentämään meille ensimmäisen kierroksen kärkinelikon niiltä osin, ketkä tulee videolle meidän kanssa. Hei, Mauri ja Lauri, minus 6, Samuel Hänninen, tosi monien tapahtumarikkaiden vaiheiden jälkeen, minus 2 ja lähes kärki 10. Ja sitten Kristian Kuoksa, plus 2. Kyllä tästä pitää sanoa, että minä olen ainakin viihtynyt.
hieno startti oli meidän, kuule, kaudelle. Kyllä. Kiitoksia, kun katsoit tämän video. Minä olen Hiltusen Arttu ja mulla oli mukana täällä selostamassa Rauli Rändi Savela. Nyt ei muuta kuin hyviä heittoja.